Morjes, mun nimi on Antto. Tänään me lähdetään Porkkalanniemeen kiertää pari saarta. Ja mä en tiedä yhtään mitä tästä tulee. Nyt on syksy, nyt on pimeä, märkä, vettä sataa, tuulee, mut ei mitään, toivotaan parasta. Let's go! Ja perästähän löytyy tosissaan 2 Yamahan 2014 vuosimallin V6. No niin Antto, kerropa meille mitä kaikki hienouksia tästä veneestä löytyy. Jes, eli tästä löytyy ihan ensimmäiseksi niin katolta noi valoheittimet. Sitten on tutkaa, Simradin tutkaa, lämpökameraa, peruutuskameraa. Tässä on niinku kaikki mitä tarvii pimeällä ajamiseen. Zippeikit ja keulapotkurit ja Webaston 4 kW lämpäri ja tässä on ihan kaikki. Veneen huippunopeus on mitattu joskus 60 solmua. Eli mikä on ETA Södergrundettiin? Södergrundet, matkaa sinne, olisiko ollut se 16 vai 18 merimailia. Ja mitä mä nyt tässä nopeasti lasken, niin eiköhän me olla vartin päästä jo siellä. Ja Tallinnaan meni mitä? 45 minuuttia Tallapohjassa. Tallinnaan on mennyt silloin kun oli Helsinki-Tallinna pokeruni, niin 45 minuutissa on päästy tällä veneellä sinne. Noniin Antto, pistä hanaa. Noniin, eiköhän mennä. Anton! Tää on tämmöstä 1,5 metriä aallokkoa! Ai ei tästä alkaa mennä vähän vaikeeks! Huomaa! No niin, nyt ollaan päästy perille. Anton kirjoittelee vieraskirjaa. Ja oli muuten aaltoinen matka, mutta päästiin tänne ja se on sit vaan teltta pystyyn ja ruuat tulille. Varoittaa ihan kuoleman liukas. Isot! Koretakset päällä, ei paha. Jos tämmöisessä kelissä kuka tahansa lähtee veneellä ajamaan, sitten tulee GPS-häirintää, tutkat kaikki näyttää ihan muualle missä on. Ja huonolla tuurilla, jos sulla ei ole veneessä edes valoja, niin sit se on ihan mennyt juttu. Eli jos me laitetaan teltta saaren tonne ihan toiseen päähän, niin päästään testaa suorituskykyjä parhaimmillaan. Mitä siinä luki, kun mä ostin tänne, että tää kestää 35 metriä asti tuulta, niin tänäänhän se selviää, se kestää 15. Niin. Nyt ollaan löydetty telttapaikka, eli ei muuta kuin ruvetaan kasaamaan. Tehdään niin, että mä otan nää kepit ja avaa sä vaikka toi teltan pussi, niin päästään syömään. Noniin Anton, ruvetaan kasaan. Yes.
vetämistä ja puukkimista, mutta kyllä se saatiin kiinni. Mennään grillaa. No niin, ollaan saavuttu grillikatokseen ja burgereiden teko alkaa. Kävi vähän harmillinen tapaus tuossa äsken. Huomattiin, että kasvikset oli jäänyt kotiin. En tiedä miten noi on päässyt käymään, mutta no, ei. Toivottavasti ne kasvikset menee kotona parempiin suihin, mutta mua harmittaa nyt tosi paljon, kun ei saanut niitä. Pekoni, pihvi ja lihaburgerit. No niin, makutesti on. Siinä on burgeri, ei muuta kuin maistetaan. No joo. On hyvä. Maistu. Mikä meno, Anton? No nyt on kyllä tosi hyvä meno, pakko sanoa, että toinen burgeri, perunat on siinä, ne on valmiit ja kohta lähdetään saunaan ja saunan jälkeen niin lähdetään sitten teltalle ja aletaan valmistautumaan yötä varten. Mahtavaa. Kyllä. Se on sitten saunan aika. Mitä edistyy? Hyvin edistynyt. Laitetaan äkkiä ovi kiinni, ettei karkaa lämmöt sieltä. Ihan hyvin vaikuttaa lämpäivään. Siellä oli jo 50 astetta. Sitten tullaan vaikka puolen tunnin päästä takaisin, niin eikä se sitten jo lämmin. Joo. Noniin. Tässä videossa me näyttiin teille, että veneellä ei ole pelkästään merellä oloa. Se on telttailua, grillausta, saunomista, kaikenlaista. No niin, selvittiinhän me aamuun asti ja katsotaan kuka täältä teltasta löytyy. Morjes! Moro. Mites meni yö? No eihän tää teltais nyt kun minä ikinä mitään ihanaa ole, että en mä tiedä. Hyvä teltta, hyvä makuupussi. Se oli ihan siedettävää. No niin, ja se on pakkausurakka aloitettu. Hyvin on saatu kamat tähän ulos ja kunhan tää offshore vielä kerää sitten tuolta teltasta, niin päästään lähtemään. Kyllä vähän harmaa keli tänään, mutta se ei meitä haittaa. Teltta kasaa ja aamupalalle ja sitten menoksi. Seuraava duuni on pistää teltta kokoon. Painaaks kamat? Painaakö?
to be part of the wave, can't stop. Ever wonder if it's all for you? The world I love, the trains I hop to be part of the wave, can't stop. Come and tell me when it's time to. Sweetheart is bleeding in the snow cone. So smart, she's leading me to ozone. Music, the great communicator. Used two sticks to make it in the nature. I'll get you into penetration. The gender of a generation. The birth of every other nation. Look your way to go to meditation. This chapter's gonna be a close one. Smoke rings, I know you're gonna blow one. All on a spaceship persevering. Use my hands for everything but steering. Can't stop the spirits when they need you. Mob tops are happy when they feed you. J-butterflies in the treetop. Birds that blow the... Kiitos kaikille kun katsoitte. Oli muuten tosi kiva viikonloppu, sen verran mä sanon. Ja tämmösiä videoita on tulossa jatkossa lisää. Kaikkea veneilystä, telttailua sun muuhun retkeilyyn. Eli jos kiinnostaa, ottakaa tiliseurantaa ja laittakaa ilmoitukset päälle, niin saatte aina viestin kun tulee uusi video. Ei mitään, kiitos ja ensi video.